Tervehdysarvoisat katsojat, Vakio yksi tälle lauantaille tehtynä ja tota, tässä on rivi ja tämä on miinus yksi harava ja minivaki on kerran nelisenkymppiä suurin piirtein. Eli varmaan tässä on Liverpool, Wolves, Brighton ja Luton sekä myös Will Milval. Ja muutenhan näette tuosta kohteet eli tällä haetaan. Nyt mulla on jotenkin sellainen tuntuma, että tällä voisi nyt jotain tulla. Ainakin tämä kokemusta tulee, mutta vakio yksi sisään laitettuna. Ja tota, toivotaan onnea ja menestys. Ja tosiaan mini tässä on mukana. Ja vielä ehtii tästä tekee jonkunnäköisen muunnelman, jos tarvetta on.